Ahvenistolla on tänään korvette klubin ajoharjoittelupäivä ja me mennään sinne, mutta emme me mene korvetella, kun se on leimaamatta ja sitten siinä on pikkusen vikaakin. Kunkas muutenkaan. Olisi ollut kyllä hieno mennä motoketuillakin sinne, mutta sääennuste nyt lupaa vähän semmoista, että saattaa vettä tulla ja ukkosta, niin ei uskalla riskeerata. Joo, se ajoharjoittelu päivä on korvetteklubilaisille ja niinhän olen jäsen. Mutta mennään nyt katsomaan, me nähdään samalla se, sinne on toi driftingiratakin vissiin jokseenkin valmis. Ja tänä vuonna sitten uutta siellä. Joo, meillä ei oikein ollut aikaa, mä oon mennyt tässä pihahommissa aika paljon, niin ei ole kerinyt autoihin yhtään syveltyä. Mutta kun se mitään pakko, niin me menemme sitten tällä vauhdikkaalla pysellä sinne katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Vähän aikaa odottelee, että se lähtee kuvaan. Joo, täällä ollaan nyt paikalla ja vaimo käyttää toista kameraa ja minä toista kameraa. Siellä joku jo lenkkiä ajaakin. Täällä on uusittu. Ja täällähän nyt on sitten uusittu. Ei ole vielä käyty katsomassa, mutta tuosta portista on. Sieltä joku jo tosiaan testaamassa. Se ei ollut kyllä korvetta. Toi väittää, että on 28 astetta lämmin ikävuotta. Niin, täällähän näitä.
Ihana varo. Se paljon tavoitteena. Sitten kun puolet järjestelmät, niin